Moikka ja tervetuloa uuteen vlogiin. Mä oon aivan läävän näköisenä täällä, mä oon niin hiessä. Pitää itse asiassa vaihtaa teepaita päälle. Me lähdetään hakemaan meidän uuden kodin avaimia. Me saadaan ne kohta. Mennään tietenkin heti käymään siellä. Ja viedään samalla yksi volvollinen tavaraa. Se mitä saadaan autoon mahtumaan. Ja joo, tästä tää meidän muuttoviikko alkaa. Wish us luck, että selvitään tästä hengissä. Me ajatteltiin, että viedään nyt itse kaikkea tällaista vähän herkempää, niin kuin nämä taulut ja sitten sitä sun tätä, mitä saadaan autoon mahtumaan. No niin, Volvo, meidän pieni tilaihme on täyteen pakattu. Nyt katsotaan, meneekö kansi kiinni ilman, että mihinkään osuu. Niinhän se. Oi. No, täältä nyt ei ihan hirveästi jouse pinää takaikkunasta läpi, mutta onneksi on sivupeilit. Joe meni hakemaan vielä kotoa yhden rullan vessapaperia mukaan, että päästään tarvittaessa pissalle siellä uudessa paikassa. Toisin sanoen siis huomioidaan raskaana olevan. Ja mä istun täällä jo yksi boksi sylissä vielä. Tässä on kaikki semmoset pahimmat särkyvät, kauneimmat vintage-kristallilasit, niin mä yritän suojata näitä, mutta katsotaan. Nyt mun tuurilla me vedetään tällä reissulla joku kolari ja ilmatyyny tuhoaa nämä kaikki kerralla, että we shall see, mitä tässä käy. Apua, toivottavasti mä nyt en jinxannut mitään. Mut joo, siellä on kuormaa. Ja lähdetään kohti avaimen hakupaikkaa. No niin, uudella kämpällä ollaan. Joe meni laittaa meidän auton meidän uuteen autopaikkaan sen jälkeen, kun unloadattiin nämä kamat täältä. Ja nyt täytyy varmaan vaan laittaa toi jääkaappi jotenkin päälle. Meillä ei ole yhtään jakkaraa mukana. Ja sitten lähdetään varmaan takaisin kotiin pakkaamaan. Täällä tosiaan, mä en tiedä olisiko tuolla ylhäällä. Itse asiassa mä näen tästä kameraruudulta, että siellä ei taida olla töpselin paikkaa. Olisiko tuolla? Ei, että pitääkö meidän siirtää tää koko jääkaappi, että me saadaan tää päälle. Nyt me tarvitaan henkistä taukoa tosta pakkaamisesta. Niin mä lähdin käymään Triplassa. Mulla on Hemtexis yksi juttu. Ja sitten Puuilosta mun täytyy käydä hakemassa nyt tähän vanhaan kämppään muutama remppajuttu. Mä käyn hakemaan ne tällä samalla reissulla. Hemtexissä on siis myynnissä sellainen maljakko, mitä mä oon katsellut tässä monta viikkoa. Ja mä silloin päätin, mä sen ekan kerran pommasin, että jos me saadaan toi uusi asunto ja me päästään muuttamaan, niin mä ostan sen sinne sit semmosena niinku selviytymislahjana itselle. Ja se on niin ihanan kesäinen ja jotenkin mulla tuli sellainen fiilis, että mä haluan sen sinne uuteen kotiin, jos me saadaan se. Ja nyt me ollaan muuttamassa, niin käydään katsomassa, olisiko sitä vielä tästä Tripla Hemtexissä. Kovasti toivoa, että sitä vielä olisi. Sitä ei ollut nettikaupassa meinaa enää, niin katsotaan miten käy myymälässä. Triplaan tuli nyt valitettavasti hukkareissu. Ei ollut sitä maljakkoa siellä enää jäljellä. Mutta mä sain myyjältä tietää, että niitä on Espoon myymälöissä vielä muutamia kappaleita. Lippulevassa pitäisi olla 3. Niin katsotaan, meidän pitää nyt miettiä, että vietäisikö me tänään vielä yksi volvollinen tavaraa sinne uuteen, niin sit siinä samalla voisi käydä. Vai yritänkö sitten loppuviikosta, mutta sitten mä pelottaa, että jos niitä ei ole enää, koska mä niin kovasti haluan sen maljakon. Siis kyllä on first world problems, mutta joo, täytyy pohtia tätä asiaa. Ja jos se on mulle tarkoitettu, niin se on mulle tarkoitettu ja se tulee jostain vastaan. Nyt mä suuntaan sinne Puuiloon, pitää käydä ostamassa. Mitäs kaikkea mulla on ostoslistalla? Mä haluan vaihtaa vuokralaiselle fressit vetimien ne semmoset käännöskeppijutut, koska meillä on purentunut niistä vähän ne muovitappiasiat. Ja tää nyt on vaan tämmöstä niche-juttua, mitä ei varmaan edes tarvitse vaihtaa, mutta mä haluan, että siellä vuokralaisilla fressit oltavat sitten siinä, kun se tulee lauantaina. Sitten ostoslistalla on muun muassa kaikenlaisia näitä viemärinraajuttuja ja muita. Tosi tällaista innostavaa shoppailua siis edessä. mutta mä ajattelin, että jos mä nyt haen ne, niin sitten lähipäivinä ei tarvii enää rampata kaupoilla, vaan sitten olisi kaikki, mitä tarvitaan remppaamiseen ja muuhun. Niin, sitten toivottavasti voidaan keskittyä itse asiaan, kun nyt tässä on viimeinen viikko käyty aina välillä Rustossa ja välillä Tokmannissa ja välillä siellä, välillä tuolla, niin olisi kiva päästä keskittyä itse asiaan, eikä vaan koko ajan hakea tarvikkeita.
Voi hitsi, täällä ei ole kuin 1 kappale. Nyt tätä pituutta, mitä mä tarvitsin 4. Täytyy nyt ottaa tää ja sit käydä hakemassa jostain muusta puilosta joku toinen päivä. Hello ja hyvää keskiviikkoa. Nyt on virallisesti meidän muuttopäivä. Ja tässä on 10 minuuttia siihen, että muuttomiehet tulee. Ja mä voin uskoa, että me saatiin ihan oikeasti 4 illassa käytännössä tää kämppä kasaan. Mitään hän siis ei ole karsittu missään vaiheessa ja varmaan siis ollaan pakattu pari kassia pelkkää roskaa, koska ei vaan ollut siis aikaa, meidän oli pakko saada kaikki kasaan, niin tää on ollut aikamoista mättämispeliä, mutta kaikki on nyt suhteellisen kasassa. Katsotaan miten paljon mahtuu tuohon muuttomiesten pulla-autoon ja loput sitten viedään myöhemmin tällä viikolla itse autolla. Onneksi tuo meidän Volvo vetää ihan sikana, kun eilen tehtiin 2 kiekkaa, tai siis Joe teki toisen itekseen, mä kävin sen ensimmäisen tekemässä sen kanssa. Ja nyt me pakattiin se taas täyteen sitä varten, että kun kohta lähdetään sitten samassa letkassa muuttomiesten kanssa sinne uuteen osoitteeseen, niin taas se veti ihan sikana. Et sinänsä mulla ei ole nyt stressiä, ettei me saatais kaikkea täältä pois, koska vaikka kaikki ei nyt mahtuisi muuttomiehille matkaan, niin meillä on kuitenkin autoja aikaa, niin tää tulee menemään hyvin. Ainoa mikä mua stressaa on meidän yläkerran varasto, koska se on niinku ääriä myöten täynnä, se on ihan helvetillisessä kunnossa. Niin katsotaan. Mahtuisiko niitä vielä niille muuttomiehille kanssa vai täytyykö meistä se varasto hoitaa itse myöhemmin tällä viikolla tai siis Joe hoitaa, koska eihän mä nyt voi nostella hirveästi. Mä vilautan nopeasti, miltä täällä nyt näyttää meidän makkarissa. Sänky on kasassa ihan hirveästi, siis roskaa ja pölyä kaikkialla, ihan järkyttävää. Tavaraa. Olohuone. Sitten olohuone. Tohon kaatui just vielä kokista tohon sohvaan. Mutta me heitetään noin päälliset anyway pesuun sitten uudessa kodissa, niin nyt ei takerruta pieniin juttuihin. Ja joo, toivotaan, että tää kaikki mahtuisi nyt yhteen bulla-autoseen ja päästäisiin uuteen osoitteeseen mahdollisimman pitkälti muuttomiesten avulla. No niin, nyt ollaan vihdoin matkalla Espoota kohti. Mun silmät näyttää niin hurjilta, koska mä oon oikeasti nukkunut viime yönä taas 4 tuntia ja mulla on niin paljon univelkaa aurassa, että okset pois. 3 tuntia sitten tuli muuttomiehet ja nyt he tulee tuolla jossain meidän perässä. Ja alkoi hävettää niin paljon, koska musta tuntuu, että mä tein sen klassisen muuttajavirheen, että mä aliarvioin meidän tavaran määrän niin kuin heidän suuntaan. En aliarvioinut sitä meidän suuntaan, että meillä oli ihan oikein määrä laatikoita ja kasseja ja kaikkea, mutta mä en sit jotenkin... Plus meni aika paljon aikaa siihen, kun ne pisti osiin aika paljon noita meidän huonekaluja, että sohvasta irrotettiin kaikki käsinujat ja kaikki. Ja vitriinit, kun ne saa 2 osaan, niin irrotti ne ja kaikkea tällaista. Niin siinä hurahtikin 3 tuntia, kun mä ajattelin, että siinä menisi reilu tunti, kun ne vaan äkkiä kantaa kaiken. Niin mua siis itseäni ei haittaa ollenkaan tää aikataulu, vaan mua vaan niinku hävettää itseni puolesta, että ei joutu tekemään niin paljon enemmän töitä meidän muuton eteen. Mutta nyt ollaan matkalla Espooseen ja toivotaan, että selvittäisi ilman mitään ihan hirveätä lisälaskua. Mun veljen vaimo on ihanasti tulossa kohta kans tonne. Se käy hakemassa meille Prisma-ruokaostokset, jotka mä tilasin noudettavaksi lippulaivaan. Ensimmäinen Espoo Prisma-ostos. Ja se on tehnyt meille myös makaronilaatikkoon, niin se tuo sen. Niin siis mä en malta odottaa, että pääsee vaan syömään. On niin poikki. How are you feeling about moving? This is horrible. I mean, I'm glad I'm moving, but I hate the actual move. Everything's upset. Yeah. This is like psychologically the worst thing. Moving is like tough mentally. It's just, I would rather work like a 12-hour shift with 1 meal than do like an hour of moving. I hate it. Yeah. But on the plus side, I'm looking forward to the new neighborhood. Bigger home. It'll be nice to be more in the suburbs. I think we've reached the age for it. Yes. I'm almost 40. Officially, I know. It's terrifying. Getting closer to middle age. Yeah. Ja täällä pienet matkustaa mun sylissä nyt, kun auto on muuten niin täynnä. Siinä on Patch etualalla ja tuolla kauempana Pipsukka. Nyt päästiin meidän asunnolle, niin täällä on jo nimi ovessa. Se oli nopeaa. Nyt me ollaan päästy uuteen osoitteeseen.
On ollut aika rankka päivä. Kello nyt tulee 4. Ja mulla on kaikki tuuletukset auki täällä, läpiverot, niin kuuluu lasten ääni ulkoa. Mitä mä olin sanomassa? Muuttofirmalla meni tasa 5 tuntia. Mutta täytyy sanoa, että ne oli ehkä vähän hidasliikkeisiä kavereita. Tai ne oli jotenkin vähän semmoinen slow motion, että musta tuntuu, että ne olisi voinut vetää paljon nopeamminkin. Mutta onneksi laskuttivat sen, mitä pitikin. Ei tullut mitään lisämaksuja. Ja sit mun veljenvaimo oli meillä auttamassa täällä. Mun veli ei päässyt, kun se on töissä. Mutta nyt ollaan vihdoin täällä. Ja nyt seuraavat 2 päivää pitää vielä palata sinne vanhaan kotiin, koska remontoidaan, siivotaan sitä. Ja sinne jäi siis vielä kyllä useampi volvollinen tavaraa, että me tuodaan itse sieltä sitten autollisia samalla aina kotiin. Mutta kyllä tässä varmaan voiton puolella ollaan kohta. Janni otti nyt meidän sohvan päälliset pesuun. Koska me saadaan oma pyykipesukone vasta perjantaina tänne. Kun mun veljen perhe asuu tosiaan nyt melkein tuossa naapurissa 300 metrin päässä, niin se pyöräyttää ne niiden koneessa, että me saadaan laitettua puhtaat päälliset sohvaa ja kasaamaan sohva toivottavasti tänään myöhemmin illalla sitten vielä ennen nukkumaan menoa. Niin sit meillä olisi täällä jotain, missä istua, koska tällä hetkellä meillä ei siis ole kuin yksi toimistotuoli. Koska mä jätin vanhat ruokapöydän tuolit mun vuokralaiselle ja uudet on matkalla, mutta ei ole vielä tullut. Ja sohva on tosiaan palasina, niin meillä ei oikeasti ole mitään muuta missä istua kuin nämä portaat. Ja toi yksi toimistotuoli. Mutta tää on muuttamisen arkea, eiks vaan? Joe lähti hakemaan meille nyt kaupasta vessapaperia ja fairia ja käsienpesuouvaa, juttuja ja kaikkea tällaista ihan perussettia. Onneksi me otettiin siis 1 rulla kotoa ja Janni toi toisen. Et on ollut toimiva vessa käytössä tässä koko päivän, mutta niin. Joo, sitten muuta kuin pitäisi alkaa purkaa sitä, minkä just on pakannut. Mä täällä kiinnittelin tän vitriinikaapin jo tähän alakaappiin kiinni. Ihan tuolla takana semmonen juttu, että ne saa olla kiinnitettyä yhteen, mutta en ole vielä tehnyt samaa tälle toiselle. Täytyy tehdä se jossain vaiheessa. Tossa pelaa jalkapalloa nämä lapset tossa meidän terassin eessä just. Ja joo, siellä on meidän sohva ihan 1000 palasina. Toivottavasti saataisiin ne päälliset tosiaan tänään, mutta Janni veikkasi, että kyllä se niiden kone saa, tai niillä on kuivurikin myös, niin eiköhän me ne tänään saada. Ja sitten vaan purkuhommia. Sohvaa enemmän mua äskettää siis toi meidän sängyn kasaaminen, koska se on se säilytyssänky. Siinä on niin paljon vipuja, ruuveja, muttereita ja se on nyt otettu osiin, että miten ihmeessä me saadaan se takaisin kasaan, mutta ei auta kuin yrittää. Ja mä kattelin netistä, että kyllä se löytyy se kasausohje sieltä vielä, niin jos se sama edelleen pätee, mikä päti 3 vuotta sitten, niin ja jos ei, niin sit nukutaan lattiamajoituksessa patjalla. Täällä on meidän tuleva vauvan huone, aivan täynnä roinaa. Täällä on meidän tuleva toimistohuone, nyt täällä on puputkin. Nukkuuks ne siellä? Patch on siellä ja Pippin on tuolla. Ootteko te ihan hämmentyneitä, että mitä täällä tänään tapahtuu? Taidat olla vähän hämmentynyt kulta. Mut joo, tästä tää lähtee uuden kodin rakentaminen. Kuka sieltä uskaltautuu kurkkimaan? Pipi! Pipi! Oho, se oli liian pelottavaa. Hei kulta! Onko nyt jännää uudessa kodissa? Ihan uudet tuoksut. Patchikin tulee sieltä. Hui! Are you thinking of me yet? Not about if we could start again.
Nyt ollaan taas vanhassa osoitteessa. Hyvin pomppii tää mun vlogi. Ihan ekana ajateltiin, että aloitetaan ikkunanpesusta. Pestään tulevalle vuokralaiselle ikkunat ja sit maalataan listoja ja maalataan seiniä. Täällä on vähän pakkelia niin kuin näkyy. Mulla on edelleen sama paita päällä kuin eilen, koska se ei vielä haise onneksi. Ja mä en siis oikeesti ole purkanut mun vaatteet vielä yhtään. Mä en tiedä edes missä mun paidat on ja missä ne on. Niin tällä mennään ja sit mulla toivottavasti mä olin jättävinäni tänne makkariin valmiiksi noita sellaisia vaatteita, mitä mä yleensä käytän maalaamisessa, kun ne saa tuhraantua, et ei haittaa mitään, niin vaihan sitten niihin, mutta ikkunat pesen nyt tässä paidassa. Mun vloggailut jäi tänään ihan puolitiehen. Vei niin paljon resursseja toi remppa. Siis en ole koskaan tehnyt yhdessä päivässä näin paljon. Ja vielä 6 kuukautta raskaana. Mutta huomenna jatkuu. Kello on nyt varmaan vähän yli 8. Meidän pitää vielä kasata tässä yksi kaappi. Koska siihen tulee huomenna kyllä toi pyykinpesukone toimitus. Niin se täytyy olla valmiina pystyssä, että siihen sisälle saa asennettua sitten kaapia. Ja näin, mutta mun veljen vaimo sanoi kohta, että se tulee kasausavuksi ja se tuo ruuvivääntimen samalla tuosta naapurista, niin siinä ei varmaan kauan nokkatuisi. Moikka, hyvää lauantaita. Mä en edes muista, milloin mä oon viimeksi puhunut tälle kameralle. Tässä on ollut niin kiire ja tapahtunut niin paljon. Mutta nyt ollaan siinä tilanteessa, että vanha kämppä on paketoitu. Ollaan siis muutettu kaikki, rempattu, siivottu, jynssätty, luovutettu avaimet uudelle vuokralaiselle sinne ja mitä muuta, hänen kanssaan allekirjoitettu kaikenlailla maailman dokumentteja, että missä jamassa se kämppä oli nyt, kun hän sen sai, ja avainten luovutusdokumentti ja kaikkea tällaista. Mä yritin tehdä kaiken tosi huolella suositusten mukaan, kun on ensimmäinen kerta mulla kyseessä, kun musta tuli vuokraimäntä. Ja sitten käytiin palauttelemaan Itä-Helsingissä kaikenlaisia juttuja, meidän parkkilupaa ja ton lämmitystolpan avaimia, ja sitten käytiin hakemaan mun ystävältä pöytä, minkä se lainasi meiltä. Sitten käytiin palauttaa mun yhden kaverin varaavain sille, kun ei asuta enää sitten lähellä. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että ollaan täällä kotona tämän kaman keskellä ja päästään vihdoin purkamaan. Mutta tässä on nyt tehty niin monta päivää töitä kaiken tämän eteen, että nyt ei ole hirveästi energiaa purkaa enää mitään. Mutta se ei haittaa, koska nyt ei ole enää kiire. Vaan me voidaan asettua tänne ihan rauhassa ja purkaa vaikka muutama laatikko päivässä tahtia. Mun tästä taulusta, mikä oli meidän olohuoneen seinässä, niin irtosi tuossa muutossa yksi lista, mutta se ei haittaa, se on tuossa tallessa. Pitää valettaa se takaisin. Me just tyhjättiin tätä nurkkaa, kun löydettiin tähän nyt vähintään väliaikaisratkaisu ruokapöydäksi, kun ei ole löytynyt sellaista oikein täydellistä. Mutta niin nyt odotellaan sitä pöytää tähän ja sitten toivotaan, että se on niinku sen verran kiva, että sitä jaksaa katsella edes pari kuukautta. Tai sitten vaikka pidempääkin, se voi olla, että se on ihan täydellinen. Pidemmäksi aikaa ja ensi viikolla saapuu sitten ruokapöydän tuolit. Tämä ruokapöydän metsästäminen on ollut siis aivan onnetonta hommaa, koska mä en siis ole löytänyt uutena sellaista täydellistä, mistä mä tykkäisin niin paljon, että mä viittin maksaa niitä määriä, mitä niistä pyydetään, koska tämmöiset 6 tai 8 hengen pöydät, mikä meillä nyt mahtuu, niin maksaa ihan hirveästi. Siis ihan tosi paljon, jos haluaa niinku hyvistä materiaaleista. Ja sit mä oon yrittänyt etsiä myös torista. Ja sieltä löytyi 2 täydellistä. Ja molemmista sovittiin, että me ostetaan ne. Siis yksitellen ei me oltu ostamassa 2 yhtääkään. Mutta myyjät teki oharit molemmissa tapauksissa. Mä en ole koskaan kokenut silleen, että myyjä tekee oharit. Yleensä se ostaja. Niin nyt mä vaan odotan tätä, että saadaan kohta edes joku pöytä meille tonne. Että meillä on joku pöytä, minkä ääressä istuu. Ei sillä, että eihän meillä siis vielä niitä tuoleja tosiaan ole. Mutta meillä on 2 semmoista pientä jakkaraa. Niin päästään edes pöydän ääressä syömään aamupalaa kohta, koska nyt tässä on pari aamua vedetty lattialla aamupalaa, niin olisi ihan kiva juttu saada pöytä. Olohuoneen kaos näyttää tällä hetkellä tältä. Täällä on just tämmöisiä, mistä on puolet purettu bokseja, kun edittyy jotain tiettyä.
Ja koska me tosiaan pakattiin koko kämppä 4 illassa, me ei ehditty yhtään niinku tehdä mitään järkevää. Vaan siis ihan oikeasti mätettiin vaan tavaraa. Ensimmäiset laatikot on vähän silleen kategorisoituja, mutta loput toinen puolikas laatikoista, joita oli noin 40, niin on just sellaista, että äkkiä vaan sekaisin kaikki, kunhan ne tulee tänne uuteen osoitteeseen, niin se on tärkeintä. Niin nyt siitä sitten kärsitään jonkun aikaa. Mutta mä oon niin iloinen, kuten näette, täällä on siis ruskeat ikkunanpokat. Ja mä en tykkää niistä yhtään, mutta vuokranantaja antoi luvan maalata ne. Mun täytyy ottaa ne projektiksi jossain vaiheessa. Tässä toivottavasti ennen kuin vauva tulee, jos vaan ehdin ja jaksan. Ja tossa näkyy toi tommonen vanha-aikainen tuuletusventtiili, niin noihin saadaan uudet narut, kun ne on vähän näästit. Sitten tuolla näkyy meidän portaikkoa, niin se on tommoista vähän punertavaa puuta, niin mä sain siihenkin ton maalausluvan, että saan maalata sen valkoiseksi. Tää raikastuu varmasti tosi paljon tää kämppä. Täällä on kuitenkin tosi kivan väriset lattiat, just tällaiset, mitkä mä valitsisin kaupastakin, jos saisin valita itse. Mutta joo, nyt mä odottelen sitä pöytää tässä tosiaan ja Joe purkaa tuolla yläkerrassa jotain laatikkoa tai kassia ja sit päästään alkaa asettua tänne uuteen osoitteeseen. Nyt me ollaan espoolaisia. Hello ja hyvää sunnuntaita! Siis mä en kestä katsoa tätä mun omaa naamaa varmaan editointivaiheessa. Mä oon niin huonosti voivan näköinen tää 2 viikon jäljiltä. Kun on elänyt pelkällä suolalla ja sokerilla, nukkunut jotain 4 tunnin unia ja vaan raatanut kaiken hereillä olojan. Niin sanotaanko, että oma peilikuva ei tällä hetkellä ole se oma lemppari, mutta ei se mitään. Täällä YouTuben puolella uskaltaa olla vähän tämmönen aidompi, koska täällä tulee vähän vähemmän semmoisia inhottavia kommentteja, mitä taas sitten Instagramissa tai TikTokissa ehkä mahdollisesti tulisi. Mä ottelen tässä Joeta kotiin Ikeasta, se kävi vaihtamassa meidän sen kylpyhuoneen kaapin, mikä meidän piti asentaa silloin yksiltä, mutta ei asennettukaan, kun tultiin se tulokseen, että ei se ole hyvä siihen kohtaan. Niin se kävi palauttamassa nyt sen ja ostamassa toisen vaihtoehdon tilalle, jonka pitäisi toimia paremmin. Ja mä ajattelin, että mä voisin ruveta nyt kasaamaan meidän puutarhasohvasettiä tässä odotellessa. Ennen kuin iltapäivällä ilmeisesti tulee ihan kunnon sateet, niin olisi kiva saada noin pahvilaatikot pois. Itse sohvahan on ulkokestä, mutta ei huvita sitten niin käsitellä semmoisia liettyneitä pahveja. Eli mennäänpä vähän sen laittamaan meidän pientä pihaa. Se on siis oikeasti maailman pienin piha ja se vaatisi ihan hirveästi töitä ja kuistinhoitoa ja kaikkea, mutta varmasti iso osa siitä jää nyt ensi kesään, eikä tänä kesänä enää ruveta mihinkään isompiin hommiin, mutta ainakin nyt kasataan toi sohvahommeli, niin siellä pääsee kuitenkin hengailemaan tänä vuonna. Eli tässä on meidän pikkuinen piha. Tässä on muutamia kivoja kasvipuita ympärillä ja vaahtera, mistä mä oon innoissani, koska sit se on syksyllä ihana ruskanen. Ja tossa oli syreenipuita, mitkä kukki silloin, kun me käytiin näytössä. Ja tässä on ihan tosi pieni tämmönen terassi. Ja tohon saa sitten muutamia istutuslaatikoita vaikka ensi kesänä. Ja täällä on nyt tää meidän sohva, mitä mä alan kasaamaan seuraavaksi. Niin, lähtökohta on tällainen määrä ruuveja ja ohje. Mä siis rakastan yli kaiken kalusteiden kasaamista. Ja mulla on sormet syyhyn, nyt mä pääsen kasaamaan tätä, mutta katsotaan mitä tästä tulee, kun tää ei ole semmonen niinku Ikean tuote, joka on helppo kasata, vaan tää voi olla vähän monimutkaisempi. Mutta katsotaan. Siis muodostuu 3 osasta tää kokonaisuus. Tässä on 2 sohvaa, mitkä tulee silleen yhteen ja sitten toi pöytä. Niitä onkin kiva, että nämä ruuvit on laitettu tälleen, niin voi kasata 1 osan kerralla.
No niin, ensimmäinen sohva on valmis siinä. Mä menin lopulta ihan ilman tuota ohjetta oman pään mukaan, kun tuntui, että tuo ohje oli niin sekava, että oli vaan helpompi mennä oman pään mukaan. Nyt mä toivon parasta. Sitten tää toinen sohva vielä ja pöytä. Nyt se on kasassa. Sitten tyynyt päälle ja pöytä pitäisi vielä tehdä, mutta mä teen sen joku muu päivä. Mutta siinä on nyt sohvan runko. Voi vitsi. Ei ole varmaan hirveän hyvä merkki, että jäi pari ruuvia ylimääräistä, mutta ihan sama se pysyy kasassa. Valmista tuli. Siinä se nyt on ja toivottavasti ne asettuu ne tyynyt sit vielä paremmin kuin tässä istuskelee ja näin, niin ne lähtee muotoutumaan ja pehmenemään tuohon sitten tasaisemmin.